Sun pitää ottaa meidät. Sun pitää ottaa meidät. Korvat höröillä. Mihin päin täällä pitää mennä? Okei, sieltä tulee nyt väkeä. Saanko mä suut tästä pois? Todellakin. Huhhuh. Kiitos näistä. Siellä oli pullo jossain. Vervoista bottle siinä. Kiitos. Se on sen niinku tuohon kaveriksi. Okei, siellä on reikä. Mä en tykkää tosta äänestä, kun se... Vähän niinku, et hei, se nähään. Plus, kun tää näkyvyys muutenkin on vähän heikko täällä. Tää kevyt lumimyrsky. Mä purren kaikkea, mitä mä näen. Mä oon semmonen raivotautinen pikkutyttö. Et sä nyt tänne, mistä toinen homie menee? Kyllä se kertaa sinne. Okei. Okay. Perkele, sillä voi olla tavaraa. Mä haluun tavaraa. Arcade. Mä otan sen pelihallissa. Kaveri kiertää kaukana. Aha. Tyhjä hylly. Siinä on reikä seinässä. Et sä tänne tuu. Hyvä homma. Että se tuu tänne, että se tuu tänne. Vähän niinku näyttää siltä. Tää nyt ei ollut hyvä idea tulla. Sukeltaa tänne tutkiin näitä paikkoja. Muista kuitenkin, että sulla on pullo. Sä voit käyttää sitä koska tahansa. Let's keep looking. I'll search out here, man. Go check over there. Sä voit heittää sitä naamaa sille. Vettu. Okei, siellä pyörii yksi. Siellä pyörii toinen. Go. Where I go? Ai voi. Sä oot siellä, missä se yksi on. Ei mitään hajua. Okei, sä näet. Menkää taas sen sisälle kaikki. Kiitos. Seuraava. So damn cold.
On kyllä, on. On kyllä kylmä. Joo. Ruutu ihan sini. Varpaita paleltaa täällä. Okei, sä olit siellä. Sä et tuu tän. Jos tuut, niin sä et näe. Pääsikö tän auton taakse? Kyllä mitään. En tii. Tee aika jäädä kattoo. Kyse elämästä ja kuolemasta. Valitsen elämän. Mikä tarkoittaa, että mun täytyy mennä. No jos aikea, että tulinko mä dead endiin. Vähän silleen niinku, että kiitos. Okei. Lämpöä kansalle. Olisi kiva saada joku, siellä ainakin vilkkuu joku heittojuttu joku. Siellä on myös tonne varastohuone, mä uskon mä menen käymään siellä, vaan tuo varastohuone. Seisoinko se läheessä mies? Ei. Näytti vähän sellaista niinku naamalta. Mutta se oli kaikkea muuta. Noihin numeroihin kannattaa soitella. Tässä tosiaan oli silloin. Taisin mainitakin siitä. Ennen päivitystä niin oli joku numero, mihin soittiin, niin se meni aikuisviihdelinjoille. Korjattiin sitten patchilla, mutta mikä se oli? Siinä on jotain. Pieni hetki, mulla puhelin soi. No joo, täällä taas lähdetään eteenpäin. Aina sattuu. Sattuu tuon puhelin piristämään silloin. No ne kaksi asiaa. Kissan apinan raivo. Ja puhelimen pirinä. Ne on niinku aina kun nauhoittaa, niin muuten niinku kukaan ei koskaan soita sulle ja kissa vaan makaa jossain. Se on tarvitse kurottautua tuohon headsettiin. Niin molemmat ampasee matkaan. Tää näyttäis kohtalaisen tyhjältä paikalta, mutta ollaan nyt varovaisia. Eikä kävellä niistä siruista. Koska ääni ei ole hyväksi. Se ei meidän kaveri tässä. Pääsen mä itseasiassa täältä, mä pääsen kiertämään niin, että mä en... ...kävele siruihin. Onko täällä niinku ketään? Täällä ei niinku oo ketään. Tänäkään kuule. Siellä vilkkuu. Valoja. Sitten päästään myös ulos. Haluanko mennä siitä ulos, vai haluanko mennä tänne? Täällä jo... Tain. Ketä täällä halutaan? Sneak Pete? Horse thief. En kyllä tii. Olisiko mahdollisesti... Aina miettii noista, että olisiko mahdollisesti tekijäporukkaa. Tai sitten on easter egg, jos jotain vanhoja pelihahmoja löytyisi noista. Mutta. Nähtävästi ei kumpaakaan. Lähetään ulos. Ah, shit. Ihan aina kiinni tolle jätkälle. How did you do it? That's all right. Nowhere to go. Eipä. You want out? You're gonna have to come get these keys. Tapas. No, you're not infected. Oh shit. No one that's infected fights this hard to stay alive. I gotta get those keys. Just gotta see.
What is it, Ellie? Whoops. Oh! That a girl. Meillä on tämmönen pieni pomotaistelu täällä niinku menossa. Ai että. No hei, okay. Hei! I'm sorry about the boy. I truly am. I hope you take comfort in knowing that you won't waste any part. Näinpä, näinpä. Sä saat puukosta. Voinko mä tappaa sen? No, I really wish you had this good kid. Good kid. He's doing his job. Like all those people are doing. It's just gonna make our group stronger. You a mouth to feed. Varmaan pärjää. Stronger survivors. Oh! Siinä sulle strong survive, bitch. That was good, kid. It's gonna be all right. Jaa. Sulla on makeet. You know, you keep surprising me. Älä, aamulasta. Give up now. I promise to quit. Yeah, go fuck yourself. Yeah, go fuck yourself, bitch. Okay then. Don't say I didn't give you a chance. You know I love how you think that you're there. Oh, sinne. Mitäs siihen sanot? Sä oot niin kuses mun kanssa. Siinä oli jotain. Tää medpacki. Tää on hyvin tarjolla näitä medpackeja. Mut mä en tosin tarvi niitä. Tuo tyyppi on niin kuses mun kanssa. Tää muuten on aika häijysti liekeis. Tää mesta. Joo. Jokainen voi laittaa sen cheek-vitsin siihen, jos haluaa. Aa, sä oot siellä. Okei. Okay. Kaveri oppi hiipimään. Make your move. Pimeätä, nyt ei enää mitään. Come on! Fuck! Kyllä mä sain se. Mä oon ihan varma, että mä sain se. Oh, Joel! Mis me ollaan? Welcome to Silver Lake. Settled. Onko täällä ihmistä? Se mua kiinnostaa. Siellä kaukana on ihmistä, siellä on aika paljon ihmistä. Okei. Okay. Ei hattaa. Menee ohi. Nuolet matkaan. Sä huomaat sun homeen. Ja ennen kuin sä huomaakaan.
Ouu! Pää paskaks mä sanon sulle. Se oli lähellä. Hyvä, heilu tästä keppiä. Sä tuut niin tarviin sitä. Koska sun kaverit... Ne on kuollut. Katsotaan tähän pinon teistä. Kyllä. Nyt näkee. Mistä? Oh, puukkoa, perkele vielä. Bitch! Nyt on kyllä Joel tulessa. Nyt on niin Joel tulessa. Mikä kaikista kivintä on se, että mä niinku ohjaan sitä. Eli... Tää on, mä niinku hoidan tää aika hyvin. Mä voisin periaatteessa kyllä smokin tehdä tässä vaiheessa. Alkoholia lisää, niin saatais tota noin niin... Siinä on kyllä melkoinen pino porukka. Alkoholia lisää, niin saatais medpackia. Merpäkin kyllä. Sanotaan lause loppuun. Okei. Oi. Fuck. Sä oot yläpuolella. Miks mä, miten mä oon nähnyt sua? Sä oot edelleen siellä ylhäällä. Pääsikö mä ottaa sut täällä takaa? Täällä muuta, onko täällä muuta? Tuli taas tällainen kiva blinkki ruutuun. Mä otan sut. Mä tarviinko mä ottaa sut? En mä usko mä tarvii ottaa sut, jos mä tänne kertaan joudun menemään. Sä oot tosi viheliä, jos sä ammut mun selkeä. Se mitään on. Okei. Bow yeah! Jousi on kyllä niinku... miehisen juttu ikinä. Kuulin jotain. Kuulen vaan kun kuolema kylvää satoa. Se on yllättävän vaikea rimsu, mutta... Hoidin se aika hyvin. Siellä menee mies. Katsotaan se yläpuoli, ettei siellä on niitä vahtikavereita kiväreiden kanssa. Ei tehnyt viimeisimpä hyvää. Mitä? Miksei tää crappi ottaa? Joutuu lyömään kirveellä, ei sen auta muu. Mä en saanut siitä otetta. Harmittaa isosti. Vähän tuntuu, että vaikka sä silleen oot nurkan takana, niin sä et niin hyvin eestäpäin saa tuota tartuttua noihin tyyppeihin. Sitten oli pimeät. Oh shit. Tutkipa oma selekti. Haluan tutkia sen reppu. Jei. Eli reppu. What is this? Where the hell is all this stuff here? Lihakirjanpito. Oho, kuulostaa pahalta.
iso saalis. Herra jestas. Meidän on pystyttävä parempaan. Hirveet mä piiffiä. Vetäkö tästä läpi? Oh shit. I gotta find her. Me otetaan jousi kyllä vielä. Siitä me päästään, mutta tutkitaan paikat eka. Täällä jotain. Holy shit. Eli... Aa! Tuttu paikka. Okei, go. Come on, Ellie. Joel, hurry! I knew you had heart. You know, it's okay to give up. Ain't no shame in it. Come on. Hae se. Mennään. I guess not. Just not your style, is it? Ei oo. Älä potki pikkiä. You can try begging. Fuck you. You think you know me? Huh? Well, let me tell you something. You have no idea what I'm capable of. Zip. Oh! Kyllä! Stop! Fucking touch me! Okay, it's me! Look! It's me. He tried to... Oh, baby girl. It's okay. No. It's okay. Okei. Ellie! Did you hear me? No. What? Look. Hospital. This is where we get off. Let's go, kiddo. Mä en pysty hypettää tarpeeksi tätä siis musiikin käyttöä tässä pelissä. Feel that breeze, huh? I tell you, on a day like this, I just sit on my porch, pick away my sixth string. You know, once we're done with this whole thing, I'm gonna teach you how to play guitar. I reckon you'd really like that. What do you say, huh? Ellie, I'm talking to you. Huh? Oh, yeah, sure, that sounds great. Tässä on vähän niin kuin homma kääntynyt.
Mä en tiedä missäpä me ollaan. Salt Lake City. Okei, me ollaan siellä. Huikeen näköinen kyllä. Ja tosiaan tuo musiikin käyttö, ihan uskomattoman niin kuin vahvoin nuo skenaariot. Missä tuo lähtee. Se on erittäin minimaalista ollut, mutta tosi vahvoja. Vahvoja, sointuja sieltä lähtee. Hilöi, mä käyn kurkkaamas vaan. Tekstiä takana. Mikä meillä on muuten tilanne? Meillä itse asiassa, meillä on sama tilanne, mitä tota noin, niin... Mihin jäätiin? Se täytyy pillereitä. Ja mikä meillä itse asiassa meidän pilleritilanne tällä hetkellä on, niin me pystytään rakentamaan vaikka mitä. Medpacki otan mielelläni kyllä. Alkoholi noita ei enää saada. 80-20 vielä, niin mä nappaan ton terveyspäivityksen. I dreamt about flying the other night. Oh yeah? Yeah. Go on, tell me about it. So, I'm on this big plane full of people, and everyone is screaming and yelling because the plane's going down. So I walk to the cockpit, open the door, but there's no pilot. I try to use the controls, but I obviously have no clue how to fly a plane. And right before we crash, I wake up. I've never been on a plane. Isn't that weird? Well, you know, dreams are weird. Kieltämättä. Nuo tuollaiset unet justiin, missä ennen kuin putoat. Putoat jostain, heräät just ennen kuin se osut maahan, niin ne on kyllä niinku... Ne on silkkaa kidutusta. Kyllä mä uskon tonne varmaan mahankin käydä. Ihan vaan ohi mennä kattomasta, onko täällä jotain mielenkiintoista. Kuten vaikka tämmönen pudotus, mistä Nate pystyisi hyppäämään yli helposti. Päästäkö me tonne alas niinku? Mut se kiertää tonne samaan paikkaan, eli se periaatteessa ei oo väliä. Ei oo väliä sen suhteen, että mennään takaisin. Uudet gledjut meillä tosiaan on kevään kunniaksi. Jei! Se on hienoa. Ja mä en tiedä, mulla tosiaan tuo Joel's Edition, kun tästä löytyy, niin tuli jotain koodeja mukana, millä ilmeisesti saa jotain muita gledjuja kanssa, mutta niitä mä en oo tähän tosiaan ladannut. Niin kuin mä mainitsin alkuun, niin haluan sellaisen mahdollisimman alkuperäisen kokemuksen tästä saada. Hospital siellä.